Näin ikään, nauhoitus on nauhoitettu ja vielä kerran kiitos omasta puolestani, Tiger Groupin puolesta ja meidän kaikkien upeiden yhteistyökumppaneiden puolesta siitä, että olette saapuneet tänään kuuntelemaan webinaaria ja näin ollen hyvää webinaaria kaikille. Olemme siirtymässä ensimmäiseen puheenvuoroon ja tosissaan meillä on täällä puhujana varatuomari hallitusammattilainen Jukka Kallio ja Jukalle tiedoksi, että voin sitten edistää näitä slideja hyvin eteenpäin. Sanon vain siinä vaiheessa, kun itsellesi on hyvä hetki. Kiitos Jukka ja ole hyvä. Kiitos Rani ja huomenta kaikille. Tänään tosiaan tarkoitus puhua hyvin yleisellä tasolla näistä sopimusten ja muiden dokumenttien riskinhallinnasta ja miten sopimukset ja muut dokumentit vaikuttaa sitten yrityksen arvoon. Meillä on tosiaan laaja teema, mutta yritetään vähän pitää vauhtia päällä ja tosiaan niitä kysymyksiä voi chatin puolelle esittää ja toivottavasti meille jää vähän muutama minuutti ainakin aikaa sitten esityksen loppuun, tämän webinaarin loppuun, niin joillekin kysymyksille, mutta aloitetaan tämä ja mennään eteenpäin, eli seuraava. Eli meillä on tämä sopimusten ja muiden dokumenttien hallinta ja miten siellä niin tyypillisimpiä virheitä ja riskeitä, mihin asioihin ne liittyy. Ja tässä on jotenkin hyvin yleisellä tasolla luokiteltu niitä, että toki niin kuin yleinen tämmöinen huolimattomuus, epäselvä sisältö näissä dokumenteissa, juridiset puutteet ja myöskin dokumentin hallinnan heikkoudet. Seuraava. Eli mitkä nyt sitten on ne yrityksen keskeiset asiakirjat? Toki sopimukset on nämä operatiiviset sopimukset, toimitus, asiakas, yhteistyökumppanit. Sitten on HR-puolen asioita, toimitusjohtajasopimukset, työntekijöiden sopimukset ja niihin liittyvät käytänteet. Ja yrityksellä voi olla myöskin tärkeitä rahoitussopimuksia. Sitten meillä on muuta tällaista oikeudellista ja sääntelydokumentaatioa. Osakassopimus yleensä yrityksessä on kaiken perusta, eli se on se taloa rakennettaessa se kivijalka, jonka päälle sitten yritys rakentaa liiketoimintansa. Hyvin tärkeä sopimus ja monesti aikoinaan, kun asianajatoimintaa harjoitin, niin asiakkaat pyysi, että lähetä joku template ja kieltäydyin aina. Mä sanoin, että mä en suostu lähettää mitään templateja, koska se vaatii syvällisen keskustelun ensin, että mihin ylipäätään niin kuin yhtiö, mitä se tavoittelee ja keitä siellä on mukana ja minkälaisilla intresseillä. Sitten on erilaisia tietosuojaselosteita ja vaikka henkilötietorekistereitä ja muita vastaavia compliance-asiakirjoja. Sitten meillä on taloudellisen puolen asiakirjoja. Toki tilinpäätökset on tärkeitä, budjetit, verotusasiakirjat. Sitten meillä on omana isona osana immateriaalioikeudet, varsinkin IT-yhtiöillä. Ja siellä on erilaisia immateriaalioikeuksia, patentteja, tavaramerkkejä, domeineja, onko ne rekisteröity missä, mikä on yhtiön kohdemarkkina-alue, pitääkö se rekisteröidä EU-tasolla, Yhdysvalloissa, Aasiassa, tällaisia asioita pitäisi huomioida. Ja myöskin sitten niihin liittyvät lisenssisopimukset. Sitten meillä on toiminnanohjauksen dokumentaatio, strategiat, jonka hallitus sitten määrittelee erilaisia toimintasuunnitelmia ja muita yhtiön sisäisiä raportteja. Seuraava. Mutta lähdetään käymään näitä yleisimpiä riskejä ja niiden hallintaa. Ja ensimmäisenä on tämä epäselvä tai puutteellinen sopimussisältö, mikä tarkoittaa, että esimerkiksi määritelmiä ei ole tarkennettu tai ne voi olla keskenään tulkinnanvaraisia tai ristiriitaisia jopa. Ehtoja tai vastuita ei ole kirjattu selkeästi tai hyvin yleisellä tasolla, mikä taas sitten aiheuttaa epävarmuutta sopijaosapuolille, kenen vastuulle ja kenen tehtäviin tietty asia kuuluu. No, tämä luonnollisesti on
hallittavissa sillä, että käytetään täsmällistä juridista kieltä. Esimerkiksi sopimuksissa tulisi välttää kaikki adjektiiveja, jollei se ole sitten ihan tarkoituksellista. Ei tule sanoa, että meidän palvelu on paras, markkinoiden paras, jos halutaan pitää asiakkuudesta kiinni, koska silloin asiakas saa helposti, että ei ole täytetty sopimuksen velvoitteita, kun on tullut kilpailijamarkkinoille ja asiakas väittää, että sillä onkin vaikka vielä parempi tuote. Eli varmistetaan, että kaikki ehdot, oikeudet ja velvollisuudet on siis selkeästi kirjattu ja mielellään myöskin alan juristin tarkistamia. Ei pidä siis käyttää johonkin IT-puolen sopimukseen naapurissa asuvaa juristia, joka hoitaa oikeudenkäyntejä. Silloin mennään aika lailla pieleen. Meillä on toisena puutteellinen juridinen tarkastus, eli sopimus ei ole lain, esimerkiksi kilpailulainsäädännön mukainen tai toimialan muutoin niin kuin sääntelyn mukainen. Ja tietynlaiset suojat, kuten vastuurajoitukset erityisesti, puuttuu tai ne on riittämättömiä. Ja tätä luonnollisesti hallitaan sillä, että pyydetään juristilta, joka osaa tämän toimialan, niin tarkistamaan nämä varsinkin tärkeät sopimukset ja varmistamaan, että kaikki on sääntelyn mukaisesti. Ja näin erityisesti, kun toimitaan ulkomailla, että ei pidä lähteä esimerkiksi anglosaksisiin maihin suomalaisella englanninkielisellä sopimuspohjalla. Se oikeuskäytäntö ja toimintatapa ja mitä asioilla tarkoitetaan on hyvin erilainen ja sieltä voi tulla sitten ikäviä yllätyksiä. No sitten meillä on dokumenttien ylipäätään katoaminen tai versiohallinnan puutteet ja tiedostoja voidaan säilyttää hyvin epäjärjestelmällisesti tai niitä voi olla vaikka monen työntekijän läppäreillä, eli kukin myyjä vaikka pitää omalla läppärillään omien asiakkaiden sopimukset, eikä näin ollen esimerkiksi jotain uusinta versioa ole helppo löytää ja vanhoja versioita voidaan käyttää vahingossa ja voidaan myöskin tallentaa väärään paikkaan. Tätä pystytään helposti hallinnoimaan käyttämällä sähköistä dokumentinhallintajärjestelmää, jossa on selkeä versiohistoria ja myöskin tämä pääsyn hallinta. Seuraava. Sitten meillä on allekirjoitusprosessin puutteet, eli sopimusta ei ole virallisesti allekirjoitettu, tai se on vain toisen osapuolen allekirjoittama, tai henkilön, jolla ei ole nimenkirjoitusoikeutta allekirjoittama. Eli myöskin yksi puute on, että ei ole käytetty näitä sähköisiä allekirjoituksia, vaikka ne nopeuttaa prosessia ja lisää huomattavasti tätä varmuutta. Eli tätä pystytään helposti myöskin hallitsemaan sillä, että määritellään selkeä allekirjoitusprosessi ja käytetään myöskin hyväksyttyjä sähköisiä allekirjoituspalveluita. Sitten meillä on hyvin tärkeää tämä puutteellinen riskienhallinta, eli sopimuksessa ei ole riittäviä vastuurajoituksia, irtisanomistilanteita mietitty tarkkaan, voi olla jotain vakuusvaatimuksia tai riidanratkaisumenettelyissä puutteita. Voi olla, että niin kuin nyt parhaillaan neuvottelen tuonne Lähi-idässä toimivan 10 miljardia liikevaihtoa tekevän yrityksen kanssa ja heillä tuli ehdotus, että tehdään niin, että noudatetaan Arabiemiraattien lakia, mutta oikeuspaikkana on Englannin ja Walesin tuomioistuimet, siis tuomioistuimet, ei välimiesoikeus. No, voitte varmaan kuvitella, että kuinka hyvin englantilaiset tuomarit osaa niin kuin Arabiemiraattien lakia ja oikeuskäytäntöä. Eli hyvin isoja riskejä voi olla, ja tämä vastuurajoitukset esimerkiksi niin, ja irtisanomistilanteet on hyvin tärkeitä sitten, kun mietitään, että otetaanko sijoittajia sisään, eli tarkoittaa sitä, että
yrityksen arvo määräytyy myöskin sille sopimuskannalle, ja mitä pidempi sopimus ja yhtiöllä on, niin sitä arvokkaampana yritystä pidetään, koska se on varmaa tuloa. Ja silloin juuri nämä irtisanomistilanteetkin on tärkeitä huomioida. Eli miten tätä hallitaan, käytetään vakiosopimuspohjia, jotka on juristin kanssa laadittu ja joissa on sitten kattavat vastuurajoitukset ja muut riskienhallintaehdot. Sitten meillä on puutteellinen pääsynhallinta ja tietoturvariskit. Ja anteeksi vielä tuohon yksi tärkeä asia haluan vielä tuohon puutteelliseen riskienhallintaan mainita, eli sopimusten ketjutus. Eli jos meillä on asiakkaan kanssa sopimus ja sitten me käytetään johonkin osaan siinä palvelussa tai tuotteessa alihankkijaa, ja alihankkija on onnistunut neuvottelemaan tiukat vastuurajoitukset itselleen, ollaan oltu vähän höveleitä siinä ja ollaan oltu höveleitä sitten asiakkaaseen päin, eli meillä on laajat vastuut sitten suhteessa asiakkaaseen. Niin saattaa käydä niin, että me joudutaan vahingonkorvausvelvolliseksi tai maksamaan sopimussakkoa virheestä, jonka alihankkija ainoastaan on tehnyt. Tällöin me joudutaan maksamaan asiakkaalle mahdollisesti isojakin vahingonkorvauksia, mutta alihankkija pääsee pälkähästä pienellä summalla. Toimitaan siis maksumiehenä. Niin, eli puutteellinen pääsynhallinta ja tietoturvariskit. Eli arkaluontoisia dokumentteja voi olla liian monen saatavilla tai suojaamattomina, ja dokumentteja lähetetään suojaamattomilla sähköpostiviesteillä tai niitä säilytetään suojaamattomilla alustoilla. Niin tätä voidaan toki hallita käyttämällä näitä salattuja viestintäkanavia, määrittelemällä käyttöoikeuksia ja varmistamalla dokumenttien turvallinen säilytys, esimerkiksi pilvipalvelussa, jossa on pääsynhallinta. Seuraava. Joo, tämäkin on hyvin tärkeä, eli määräaikojen ja ehtojen laiminlyönti. Eli jos sopimus uusiutuu vaikka automaattisesti, niin eikä tarkisteta sitten niitä ehtoja tai niin sanotusti ryssitään nämä määräajat, kuten irtisanomisajat tai maksuvelvoitteet jää huomaamatta. Tätä toki pystytään helposti hallitsemaan seuraamalla sopimusten määräaikoja automaattisilla muistutuksilla ja tarkistamalla sitten sopimusten ehtoja ennen niiden uusimista. Voi olla, että yrityksen tietyt tavoitteet tai muut ehdot siellä vaatii tarkistamista ja silloin joudutaan sitten neuvottelemaan ennen sopimuksen uusimista. Mutta tämäkin on hyvin tärkeää, ettei käy niin, että ollaan muistinvarassa ja todetaan, että mä muistin, että se on vasta huhtikuussa, kun pitää irtisanoa, vaikka se olisi pitänyt jo helmikuussa irtisanoa. Meillä on dokumenttien epäyhtenäisyys ja standardoinnin puute, eli eri sopimukset ja asiakirjat ei noudata yhtenäistä rakennetta, mikä sitten taas aiheuttaa tulkintaongelmia, ja se myöskin sitten näissä sijoitus- tai yrityskauppatilanteissa aiheuttaa sen, että se sopimuksen tai yrityksen sopimuskanta näyttää hyvin sillisalaatilta. Tätä toki voidaan hallita helposti luomalla erilaisia standardoituja asiakirjapohjia ja ohjeistamalla henkilöstö sitten niiden käyttöön. Ja aina tulisi miettiä, että toimivaltuuksia sitten kullekin henkilölle, joka käsittelee näitä sopimuksia, esimerkiksi myyjä, eli pitäisi määritellä, että mitkä on myyjän toimivaltuudet, mitkä on ne rajat, esimerkiksi monesti aikoinaan asiakkaille, kun tehtiin tämmöisiä käytänteitä, niin todettiin, että myyjä ei voi sopia mitään muutoksia yhtiön vakioehtopohjaiseen vastuurajoitusehtoon. Tämä on myöskin osa sitä riskien hallintaa. No sitten meillä on vielä viimeisenä tämä riittämätön dokumentointi sopimusneuvotteluista, eli on suullisia sopimuksia, mitä todellakin pitäisi välttää, tai ainakin ne pitäisi koskea hyvin niin kuin tyyliin lehtitilausta, että hyvin vähäpätöisiä asioita. Ja
sähköpostikeskusteluja jää dokumentoimatta riittävästi tai ollaan niin kuin neuvottelus- tai keskustelutilaisuudessa, missä ei tehdä muistiinpanoja, sitten myöhemmin muistetaan asiat niin kuin väärin. Eli tätä pystytään hallitsemaan kirjaamalla kaikki tärkeät sopimusneuvottelut ja hyväksynnät ja myöskin säilyttämään niitä sitten järjestelmissä. Seuraava. Eli nyt siirrytään siihen, että miten tämä sopimusten ja muiden dokumenttien vaikutus sitten on yrityksen arvossa ja toki niitä arvoja voi olla niin kuin monenlaisia, eli riskienhallinta on yksi tärkeä arvo, eli hyvin laaditut sopimukset ja muut dokumentit vähentää oikeudellisia ja taloudellisia riskejä. Me tiedetään, että me ei olla annettu missään sopimuksessa mitään rajoittamattomia vastuita tai menty hulluihin vastuihin jostain IPR-asioista. Esimerkiksi aiemmin eräs suuri suomalainen puhelinvalmistajayhtiö vaati sopimuksissaan, että asiakkaan tai tämän alihankkijan tai kumppanin niin toimittama IPR ei loukkaa missään päin maailmaa näitä kenenkään kolmannen IPR:iä, mikä tietenkin on niin kuin mahdoton vakuuttaa ilman, että tekee hyvin kattavan IPR-selvityksen globaalisti, mikä taas maksaa aivan maltaita, ja jos sitä rikotaan, johtaa erittäin suuriin vahingonkorvausvastuisiin ja yrityksen konkurssiin. Sitten seuraava on investointien houkuttelevuus, eli järjestelmällisesti laaditut asiakirjat ja selkeät asiakirjat lisää myöskin luonnollisesti luottamusta sijoittajien ja rahoittajien keskuudessa. Sijoittajat, jotka on tulossa yhtiöön, niin on tehneet sen bisnespäätöksen, että joo, me ollaan kiinnostuttu tästä bisneksestä ja tämä on niin kuin hyvin solidilla pohjalla ja nähdään valtava kasvupotentiaali. Ja sitten tehdään tämä niin sanottu due diligence, jossa sitten todetaan legal puolelta ja myöskin financial puolelta, että hetkinen, että täällä onkin tämmöisiä sopimuksia ja teillä on vaikka rajoittamattomia vastuita otettu tai nämä sopimukset on todella yksipuolisia asiakkaalle tai kumppanille, että nyt teidän täytyy neuvotella nämä uudelleen tai ei me tulla tähän. Ja nämä on ihan konkreettisia esimerkkejä itsekin saanut nähdä vuosien aikana. Seuraavana arvona, miten nämä hyvä hallinta vaikuttaa yritykseen, on tämä liiketoiminnan sujuvuus. Eli selkeät sopimukset ja selkeät prosessit vähentää epäselvyyksiä ja luonnollisesti nopeuttaa päätöksentekoa ja asioiden eteenpäin saamista. Ja sitten viimeisenä on tämä yrityksen myyntiarvo, eli hyvin dokumentoitu yritys, jossa on selkeät rajatut vastuut, luonnollisesti houkuttelee ostajia ja nostaa siten myöskin yrityksen arvoa, ja mikä näkyy sitten siinä kauppahinnassa yleensä. Eli tyypillisesti neuvottelussa niin ostaja, jos siellä on huonosti laadittuja sopimuksia ja siellä on vastuut vähän sinne päin tai näin, niin ostaja sanoo, että käyttää sitä argumenttina, että ei me voida maksaa, kun täällä on nyt näin tällaisia hirveitä vastuita otettu, tai nämä kaikki on vähän epäselvää, mutta silti me voidaan tehdä, ja sitten se tarkoittaa myöskin, että myyjien pitää ottaa sitten vastuu siitä, että näistä tällaisista epäselvistä sopimuksista ei aiheudu mitään vastuita yhtiölle. Seuraava. Meillä on vähän rajallisesti aikaa, mä olen varmaan ylittänytkin sen jo reilusti, niin tässä oli nyt niin kuin vähän summeerattuna noita parhaita käytänteitä äsken puhutusta, niin mä päätän oman puheenvuoron tähän ja kiitän kaikkia kuulijoita. Toivotan hyvää päivänjatkoa.
Kiitos oikein paljon, Jukka, kattavasta upeasta puheenvuorostasi. Hyvin tärkeiden asioiden äärellä liikutaan, ja tässä tulikin hyvin esille muun muassa nämä versionhallinnan puutteet, ja sitten tosissaan tämä niin kuin sopimuskokonaisuuden selkeys ja yhdenmukaisuus ja näin, ja samalla myös sitten näitä, niin kuin viittasit myöskin väärin tallennuspaikkoihin ja näin, ja sähköisen dokumentoinnin maailmaan. Tässä on tämmöisen niin kuin siltauksena ikään kuin, niin tässä on vielä lyhyesti tämmöinen kooste niin kuin sähköisestä asiakirjan hallinnasta, ja tarkemmin jos puhutaan siitä, niin mitkä on sen hyödyt? Tähän on koottu tällaisia osa-alueita, joista ensimmäisenä on nimenomaan tuo tehokkuus ja ajansäästö, ja nimenomaan just tämä hyvin paljon vahvasti peilaa samaa, mitä tosissaan äsken Jukka kerroitkin, niin tuossa dokumentit ja tiedot saatavissa helposti hakutoimintojen avulla, ja samalla sitten niin kumma kuin se onkin, kun meillä on tätä sähköistä asiakirjahallintaa mukana, niin tämä manuaalisen työn osuus, se vähenee, ei välttämättä poistu kokonaan. Paperittomassakin toimistossa saattaa olla yksittäinen Rami Laaksonen, joka käyttää vieläkin vihkoa muistiin apuvälineenä, mutta ainakin se vähenee, ja se turha paperityö, se poistuu. Meillä on käytettävyyttä ja yhteistyötä, missä dokumentit on saatavilla tosissaan niin kuin riippumatta sijainnista tai ajasta tai paikasta, ja samalla myös tämä kollaboratiivinen työskentely, eli tällainen, missä voidaan yhdessä tehdä samaa asiakirjaa työstään, niin se mahdollistuu myös sähköisen asiakirjan hallinnan kautta. Ja samalla myös voi sanoa, että tämä integraatio näihin muihin järjestelmiin, CRM tai ERP-ihin tai muihin, niin sekin sitten on ikään kuin saatavilla. Tulee sitä myös kustannussäästöjä, eli nimenomaan näitä tulostus- ja arkistointikuluja, ihan fyysinen arkistointi ja sen turvaaminen totta kai on ihan niin kuin olemassa oleva kuluerä, mikä pitää ilman muuta huomioida. Siellä on kuitenkin kriittistä pääomaa, jos se on yksin paperin muodossa. Ja samalla sitten totta kai, kun kaikki on sähköisellä puolella, niin sehän vapauttaa työntekijöitä sitä aikaa tärkeämpiin työtehtäviin siihen ydinliiketoimintaan. Ja samalla tietenkin nämä myös inhimilliset virheet, eli just nämä väärin arkistoinnit tai väärän paikkaan laittamiset tai sitten versioinnissa olevat pienikin muutos, niin saattaa aiheuttaa just tätä turhaa työtä sitten ja käytetään väärää versiota sen oikean yksiselitteisen sijaan. Lainmukaisuus ja säätelyvaatimukset, niin tähän auttaa noudattamaan myös muun muassa GDPR ja kaikkea muitakin tietosuoja- ja arkistointivaatimuksia. Ja logitiedot kun on saatavilla, niin päästään aina katsomaan, kuka on käynyt, missä on käynyt ja mitä on tapahtunut, niin auditointien puolella, niin se on ihan niin kuin selkeyttävä ja jälleen kerran niin läpinäkyvyyttä tehostava tekijä. Ja poistosäännöt, eli se, että koska asiakirja ja katoaa tosissaan, niin sekin voidaan määrittää sitten vastaamaan ihan lakisääteisiä säilytysaikoja, vuosimääriä ja muutoin. Tietoturva, hallittavuus. Niin käyttöoikeuksia pystyy hallinnoimaan sähköisen asiakirjahallinnan kautta niin hyvinkin tarkasti. Sehän on ihan täppäruutuun tai roolituksen mukaan, niin ryhmiin kuulumisten kautta niin saadaan vain oikeat henkilöt ja nimenomaan täsmällisesti oikeisiin paikkoihin. Ja versiohallinta, mitä todellakin tuotiin aikaisemmin jo esille, niin se varmistaa ja vahvistaa, että käytössä on aina se uusin, aina se oikein versio dokumentista, jolloin siitä ei jää mitään epäselvyyttä. Ja tiedot on myös varmuuskopioituja, hyvä turvalla peilattuja, ja ne on näin ollen suojassa vaikkapa tietomurrolta tai katoamisilta, koska ne on tosissaan hyvän tietoturvan takana. Ja lopuksi myös totta kai myös tämä People, Planet ja Profit, niin mennään ympäristöystävällisyyden puolelle. Tähän totta kai vähentää myös paperin kulutusta ja ihan sitä fyysistä arkistointitarvetta. Ja samalla se tukee omalta osaltansa yritysten kestävän kehityksen tavoitteita. Tämmöisen siltaman puheenvuoron kautta niin me ollaankin päästämässä seuraavaksi puheenvuoroon Ville Aro Heinilä, asiantuntija Tiger Groupin ja Ely-arkiston puolelta. Ja hän tulee kertomaan ja näyttämään meille sitä, että mitä tämä yrityksen älykäs tiedonhallinta voi olla. Case-esimerkkinä Arkistan demo. Onko Ville valmiina? Kyllä vain. Ole hyvä Ville, lava ja estradi on sinun. Kiitos Rami. Tutustutaanpas nyt sitten siis nopeasti meidän tällaiseen Arkista pilvipohjaiseen palveluun, joka on siis tällainen tiedonhallintaan keskittynyt ohjelmisto. Pistän kameran pois ja pistän jaon päälle, niin päästään tutustumaan suoraan järjestelmään ja vähennetään kaistan käyttöä, että toimii mahdollisimman smoothisesti. No niin, eli siis tämä Arkista-järjestelmä on meidän pilvipohjainen palvelu, josta löytyy erittäin laajat oikeusmäärittelyt, ja tämä on rakennettu selkeyttämään ja helpottamaan yrityksen eri dokumenttien, sopimusten ja datan hallintaa. Tätä käytetään selaimessa, joten tämä on tavoitettavissa niin tietokoneilla kuin tableteillakin, eli siis aina tarvittaessa, mutta tietysti käyttäjien oikeuksien mukaan, eli kaikki pysyy aina myös turvassa.
Tämä Arkista-järjestelmä on modulaarinen, joten tämä voidaan varustaa yritysten tarpeiden mukaan erilaisilla moduuleilla ja integraatioilla. Ja täällä järjestelmässä meillä onkin nyt sitten käytössä taloushallintoa ja dokumenttien ja sopimusten hallintaa. Tämä taloushallinto on sellainen ERP-järjestelmistä dataa hakeva varasto, josta voidaan selata helposti taloushallintodataa, mutta tänään meillä onkin aihepiirinä dokumenttien ja sopimusten hallinnat. Arkista on tehty siis mahdollisimman yksinkertaisiksi käyttää, mutta samalla antaa erittäin tiiviisti tietoa käyttäjien saataville. Esimerkiksi, koska olen nyt pääkäyttäjä tässä yrityksessä, näen helposti heti sisään tullessa, mitä Arkistan varastossa on tapahtunut viime aikoina. Ketä siellä on käynyt, paljon tallennustilaa on käytetty ja sitten helposti moduulikohtaisesti, mitä moduuleissa onkin tapahtunut. Sinne on tuotu tiedostoja tänään aamulla, mitä aihetunnisteita siellä on käytetty ja sitten sopimusten kanssa on helppo seurata, mitä sopimuksia sinne on viimeksi tuotu ja missä vaiheessa eri sopimukset kulkevat. Täältä voidaan helposti nähdä, että allekirjoitettuja sopimuksia löytyy täältä varastosta eniten. Hypätään sitten suoraan katsomaan Arkistan dokumenttien hallintaa dokumenttikeskukseen. Arkistassa dokumenttien hallinta keskittyy siis dokumenttikeskukseen, jossa se perustuu luokitteluun. Tämä luokittelu on siis mahdollista ottaa käyttöön meidän valmispohjista tai sitten muokata yrityksen tarpeiden mukaan niin tarkkaan kuin haluaakin ihan luokkakohtaisesti. Luokkia voidaan pistää myös sisäkkäin, jolloin saadaan erittäin tarkka lajittelu kohteille. Ja totta kai oikeudet käyttäjille voidaan määrittää luokkakohtaisesti niin, että käyttäjä pääsee käsiksi vain niihin kohteisiin, joihin hänellä on sitten tarvekin päästä. Arkista tukee monia eri tiedostomuotoja, joten tänne saa paljonkin erilaista tiedostoa varastoon ja lisääminen on tehty erittäin helpoksi. Täältä voidaan suoraan lisätä luokkia tai sitten tiputtamalla vaan lähettää kymmeniäkin tiedostoja kerralla. Samalla voidaan syöttää mukaan metatietoja, jotka sitten auttavat varastoinnissa ja tiedon löytymisessä järjestelmästä. Kohteita pääsee selaamaan erittäin nopeasti käyttäjän oikeuksien mukaan, ja tästä pystyykin helposti katsomaan, mitä tiedoston uusin versio näyttää, ja sitten sen tietoja. Arkistasta löytyy erittäin kattava versionhallinta, joka varastoi joka ikisen dokumentin vanhan version siistiksi pinoksi, josta niitä on sitten mahdollista selata. Jokaiseen versioon lisätään myös muutosten kuvauskommentti, joten on helppo pysyä perässä, mitä jokaisessakin versiossa on esimerkiksi muutettu. Ja tiedostomuotokin voi muuttua siinä matkalla, eli ei ole väliä, vaikka matkalla olisikin projektitiedostoja ja muuta tiedostoa. Tai sitten Arkistaan voidaan lisätä myös liitetiedostoja. Kohteisiin on mahdollista myös kommentoida, jolloin saadaan helposti hallittua eri käyttäjien välillä. Jos joku käyttäjä havaitsee esimerkiksi jonkun muutostarpeen, hän voi jättää kommentin ja merkitä sen käyttäjän sitten siihen, niin saa helposti ilmoituksen ja muutostarpeet tietoon kaikille tarvittaville. Arkistosta löytyy myös tämmöinen mainio automaatiotoiminto, jonka kanssa voidaan automatisoida erilaisia toimintoja, kuten esimerkiksi jos jokin asiakirja on vanhentumassa, siihen on voitu lisätä automaatio, joka ilmoittaa ennen vanhenemista esimerkiksi sähköpostilla käyttäjille, että nyt tämä asiakirja tarvitsee huomiota. Ja automaatioilla voidaan myös automaattisesti hävittää kohteita jonkin ajan jälkeen. Laajat metatiedot ja Arkistan selkeä luokkarakenne mahdollistaa totta kai erittäin selkeän haun. Arkistan hakuun pystyy valitsemaan erilaisia sarakkeita, joilla voidaan hakea metatiedosta, ja haku hakee Arkistan indeksoidusta metatiedosta erittäin nopeasti tiedot syötettyjen hakuehtojen mukaan.
Voin esimerkiksi valita, että haluan selata omia minulle merkittyjä kohteita ja lisätä aihetunnisten hakuun tämän vuoden mukaan esimerkiksi. Ja tästä löytyykin, että minulle on merkitty tänne muutama esitelmä. Eli kaikki löytyy erittäin nopeasti Arkistan järjestelmästä. Sopimusten kanssa Arkistasta löytyykin sopimuskeskus. Sopimuskeskus toimii perusidealtaan samalla tavalla kuin dokumenttikeskus, eli se on erittäin helppo oppia ja ottaa käyttöön. Sopimuskeskus tarkoittaa myös lisäksi ja mahdollistaa sopimusten laatimisen ja selkeän laatimisen seurannan. Sopimuksia voidaan lisätä tarkasti eri luokkiin lisäysjärjestelmällä ja sitten etusivulta näkee myös helposti sopimuksia, jotka odottavat esimerkiksi minulta toimia. Sopimusten avausnäkymästä nähdään selkeä aikajana, missä vaiheissa sopimus on laatimisensa aikana käynyt, ja jo aina sopimuksen viimeisen aikajanan vaiheeseen odotetaankin toimia esimerkiksi sopimuksen vastuuhenkilöiltä tai sitten tekijöiltä, jota voidaan määrittää sopimuskohtaisestikin. Allekirjoituksia Arkista pystyy vastaanottamaan manuaalisesti tai sitten Visma-integraation kautta. Arkistan Visma-integraatio mahdollistaa erittäin yksinkertaisen Visma-signin kohteiden lähettämisen, koska Arkista täyttää perustiedot automaattisesti. Eli allekirjoitukseen ei tarvitse syöttää mitään muuta kuin sähköpostit, tai sitten jos haluaa muokata ja mukauttaa sitä Arkistan täyttämää tietoa itse, niin sekin onnistuu ihan täydellisesti, koska kaikki asetukset ovat muokattavissa. Allekirjoittajia voidaan lisätä yksitellen tai useita kerralla. Ja jokaiselle allekirjoittajalle voidaan määrittää yksityisestikin henkilökohtaiset asetukset. Tai sitten asetuksia voidaan muuttaa kaikille kutsuttaville kerralla. Totta kai haluamme myös muistuttaa, jos joku unohtaa allekirjoittaa, ja Arkista hoitaa senkin automaattisesti. Niitä pystyy mukauttamaan, mutta Arkista on päätellyt erilaisten kutsun voimassaolojen mukaan, milloin haluaisimme ilmoitella taas käyttäjälle, että allekirjoitus odottaa. Ja sitten voimmekin lähettää allekirjoitukset Visma-signiin, ja Arkista kuuntelee Visma-signia, ja heti kun allekirjoitus on valmis, Arkista vetää sen takaisin Arkistaan ja merkitsee kohteen allekirjoitetuksi, jolloin käyttäjien ei tarvitse tehdä mitään, vaan sopimus tulee allekirjoitettuna Arkistaan varastoon allekirjoituksen lähetyksessä määritetyn ajan mukaisesti. Tässä näkyykin allekirjoitettu demosopimus, joka on tullut toistaiseksi voimassa olevana takaisin, koska sille ei ole määritetty loppumisaikaa. Voidaan helposti selata uusinta versiota, allekirjoitettua versiota, ja tarvittaessa sopimus voidaan päättää etukäteen. Sopimuksillekin saa jätettyä kommentteja ja suoritettua automaatioita, aivan kuten dokumenttien hallinnassakin, joka mahdollistaa erittäin selkeän ja laajan hallinnan Arkistassa. Vaikka Arkistan järjestelmä on tehty erittäin yksinkertaiseksi ja selkeäksi käyttää, niin meiltä löytyy erittäin laajat hallintamahdollisuudet käyttäjille. Yritykseen voidaan kutsua rajattomasti mukaan käyttäjiä ja sitten yrityskohtaisesti määrittää, mihin moduuleihin ja osioihin he kuuluvat mukaan yrityksessä. Moduulikohtaisesti saadaan muokattua myös asetuksia, kuten esimerkiksi sitä, mihin dokumentteihin ja luokkiin heillä on pääsy. Tämä tehdään roolittelun kautta, ja järjestelmästä löytyykin valmiiksi rooleja, eli nekin saa erittäin helposti tarvittaessa määritettyä, mutta jos halutaan tehdä pikkutarkkaa työtä ja määrittää yksitellen luokkaoikeus,
Arkista mahdollistaa mukautettujen roolien valmistamisen, jossa voidaan määrittää tarkasti luokkakohtaisesti, miten oikeudet ovat määritetty, ja niitä voidaan myös määrittää esimerkiksi periytyviksi alempiin luokkiin, joten ei tarvitse yksitellen kliksutella luokkiin oikeuksia. Käyttäjille voidaan määrittää useita rooleja kerralla, jolloin saadaan helposti määritettyä esimerkiksi laskutus, hallitus ja muita rooleja, ja saadaan ne helposti käyttöön käyttäjille. Ja luodaan heille siis tällä tavoin mukautettuja oikeuksia. Ja siinä oli lyhyt katsaus Arkistan järjestelmään, ja mikäli kiinnostuit enemmän, niin kotisivuiltamme, verkkosivuiltamme www.arkista.fi voi tutustua järjestelmään enemmän, ja voitte olla myös yhteydessä, jos teitä kiinnostaa esimerkiksi teille kohdistettu yksityiskohtaisempi demo, jossa voimme pureutua johonkin yhteen ominaisuuteen tarkemmin ja miten se sitten toimisikin teidän yrityksenne kanssa. Mukavia arkistointihetkiä kaikille. Kiitos. Kiitos oikein paljon, Ville, kattavasta näkemyksestä läpileikkauksesta siitä, mitä kaikkia arkistaa ja mitä se mahdollistaa. Oikein hyvä. Mä pistän tässä oman jaon jälleen päälle. Pieni hetki, noin ikään. Kiitos. Ja me päästään seuraavaksi tosissaan tämän myötä, äsken mainittiinkin tuossa taikasanat Visma Sign, ja tullaan kuulemaan siitä, kuinka tämä sähköinen allekirjoitus tuo tehokkuutta ja turvallisuutta moderniin liiketoimintaan, ja puhujana toimii Petteri Tuovinen ja ratkaisuna toimii Visma Sign. Oletteko siellä valmiina, Petteri ja tiiminni? Kaikki hyvin? Kyllä, valmiina ollaan, ja kiitoksia. Loistavaa. Rami. Kiitoksia, ole hyvä. Jes, kiitoksia paljon ja kiitoksia Villelle selkeästä demosta, että tervetuloa mun puolesta. Mä oon Petteri Tuovinen Visma Signin päästä ja siinä oikeastaan hyvin nähtiinkin sitä käytännön puolta, että miten parhaimmillaan sähköinen allekirjoitus toimii, että saadaan suoraan järjestelmästä lähetettyä ja tietoineen ja dokumentteineen palautettua takaisin sinne Arkistaan, niin ollaan aallonharjalla tässä webinaarissa, että omassa työssä tulee päivittäin nimenomaan nämä vaatimukset esiin PK-yrityksiltä ja oikeastaan kaiken kokoisilta, että halutaan dokumentit lähettää tietystä paikasta ja sitten palauttaa sinne, missä niitä säilötään, niin siinä hyvin demossa nähtiin. Mutta mennään seuraavaan slaidiin ja lyhyet sanat Visma Signin puolesta, eli tämä ehkä monelle onkin tuttu allekirjoittajan näkymästä, että meillä on reilu 2 miljoonaa henkilöä jotakin palvelussa kuitannut ja 15 vuotta vanha allekirjoitustyökalu on kyseessä ja reilu 70 000 organisaatiota ympäri Suomen maan ja Pohjoismaissa tätä tällä hetkellä käyttää, että hyvin monelle on sen takia tuttu. Ja oikeastaan toimialasta riippumatta, että on se sitten pankki, vakuutusyhtiö, isännöinti, vuokrapuoli tai sitten asiantuntijaorganisaatiot, koulutuspuolet, kunnat, kaupungit, hyvinvointialueet ja kaiken kokoiset yritykset, yhdistykset ja säätiöt palvelua käyttää. Eli kuvastaa hyvin sitä, että ei oikeastaan ole toimialaa, missä sähköistä allekirjoitusta vielä ei käytettäisi, että hyvin laajalti on kaikkialla käytössä. Ja myöskin sitten organisaation sisällä niin eri osastot, Jukka kävi hyvin esityksessään läpi, että millaisia dokumentteja siellä voi muodostua, niin tuossa kalvolla näkyykin hyvin jaoteltuna, että etenkin vähän isommat yritykset, missä on esimerkiksi hallintoa, niin siellä pyörii pöytäkirjaa ja muuta ylätason sopimusta, ja sitten HR-osastoa, niin siellä saattaa olla työsoppareita, henkilötietolomakkeita ja talouspuolella tilinpäätökset, rahoitussopimukset ja myynnissä tietysti tilaukset ja asiakassopimukset, mitä liikkuu, ja sitten tämmöiset asiakaspalveluvoittoiset organisaatiot, niin siellä tehdään paljon valtakirjoja, lomakkeita, tilisopimuksia, tämmöistä yleisluontoista operatiivisen puolen dokumenttivirtaa. Ja meillä Visma Signissa tosiaan on mahdollista näissä kaikissa myöskin sitä allekirjoitusta hyödyntää ja nimenomaan tämän Arkista-integraation kautta sitten myöskin niille käyttäjille, joilla on se käytössä, niin pystyy sieltä lähettämään. Ja ehkä vielä lyhyt maininta noista konserniyhtiöistä, että jos on yritysrakenne semmoinen, että siellä on tytär-sisaryhtiöitä, niin myöskin Visma Signissa mahdollistetaan tämmöinen gruppihierarkia, eli pienellä kynnyksellä voi aina näistä laittaa mulle viestiä, niin pystyy sitä sitten vaikka demoamaan läpi. Ja
Jukka kävikin vähän juridista puolta läpi, eli sähköinen allekirjoitus on turvallinen, pitävä ja pätevä tapa niitä dokumentteja kuitata. Ja meillä tuo vahva tunnistus toimii kaikkialla Pohjoismaissa, myöskin kielivaihtoehdot, ja sitten näiden ulkopuolelle voidaan käyttää tuommoista niin sanottua kevyttä allekirjoitusta, eli allekirjoitusta ilman vahvaa tunnistusta, että molemmat tavat on tuettuna. Ja tietysti sinne arkistaan niitä voidaan arkistoida. Myöskin Visma Signista tämmöinen perusarkisto löytyy. Sitä voidaankin hypätä tuonne seuraavalle slaidille. Eli se suora integraatio kun löytyy, niin on ideaali tilanne, että Visma Sign tarjoaa sen allekirjoituspuoleen ja dokumentit ja metatiedot muodostuu siellä arkistassa. Ja sitten jos on käyttäjiä tai toimintoja, sisar-tytäryhtiöitä, jotka jostain syystä jää tämän arkistan ulkopuolelle, niin haluan vain korostaa, että meillä se käyttöliittymä myöskin kuuluu siihen samaan allekirjoituspakettiin, eli sieltä pystyy myöskin näiden ulkopuolisia dokumentteja lähettelemään, ja eivät ole toisiaan poissulkevia, päinvastoin niitä voidaan kaikkia käyttää samaan aikaan, että sen suhteen ei ole mitään ongelmaa. Ja sitten vielä viimeiselle kalvolle hypätään seuraavaan slaidiin, että kuinka tämä kaikki hieno saadaan käyttöön, niin tosiaan vaatii aina Visma Sign tilauksen, eli tuommoisen paketin, missä on tietyt toiminnot ja allekirjoitukset mukana. Minä Visman päässä on siinä oikea yhteyshenkilö, eli voi pienellä kynnyksellä laittaa viestiä tai soitella mulle. Ja sitten tässä on hyvin step by step avattuna, että arkistan päästä tuen osoitteesta saa jeesiä tuohon integraation käyttöön ja hyvät ohjeet tulee meiltä myöskin jälkikäteen ja kaikki on valmiina sen integraation osalta, että ei ole mitään rakettitiedettä tai vaadi mitään ihmeellistä rakentelua, että pystytään suoraan aktivoimaan tuo yhteys sieltä kun vaan sopparit on kunnossa. Ja jos mietityttää Visma Signin puolesta hinnoittelut tai nykyiset tilaukset tai haluatte demoa nähdä palvelusta, niin kuten tuossa toitotin, niin pienellä kynnyksellä voi laittaa viestiä, niin osaan niissä sitten jeesailla eteenpäin. Mutta tässä Visma Signin osuus pähkinänkuoressa minä kiitän ja kumarran ja Rami taitaa vielä jatkaa sieltä. Kyllä vain. Kiitoksia oikein paljon, Petteri. Se oli oikein hyvä tämmöinen katsaus siitä, mitä kaikkea Visma Sign mahdollistaa yhdistettynä arkistaa, yhdistettynä siihen kokonaisuuteen, mitä taas vastaavasti Jukka on kertonut. Ja meillä on tässä lähestymässä hyvät osallistujat seminaarin, tai oikeastaan tarkkoilla webinaarin päätöstä. Ja meillä on kuin onkin aikaa muutamille kysymyksille. Jos teillä sellaisia on, niin tuonne chat-puolelle, keskustelupuolelle voi tässä vaiheessa hyvin niitä kirjoitella. Niin odotellaan hetken aikaa. Ja siinä vaiheessa, kun vielä teidän hyviä kysymyksiä ne odotellaan, niin voisin itse ainakin näin niin kuin kysyä jokaiselta puhujalta, että miten te koette tavallaan juuri Jukka, Ville, Petteri, tavallaan tämän kehityksen, mitä tässä on tapahtunut vuosien varrella. Onko siinä ollut jotain semmoisia tiettyjä semmoisia edistysaskelta, semmoisia niin kuin huippukohtia tästä tavallaan, kun ollaan menty näillä juuri käsitellyillä aiheilla eteenpäin, mitä haluaisitte itse nostaa, tai mikä on ollut teille henkilökohtaisesti jollakin tavalla merkittävää? Kamera saa aloittaa päällä laittamatta, mutta vastaus olisi mielenkiintoista kuulla. Oliko liian kiperä kysymys? No niin, sieltä saatte. Kiitos. Odotin, että kamera tulee päälle, mutta omasta puolestani, kun olen vanhan kartin edustaja jo tässä ja aloittanut oman niin kuin asianajo-uran 97, sitä ennen oli auskultoinnin tekemässä tuomioistuimessa, jossa kaikki tapahtui paperilla ja vielä siitäkin, kun mennään taaksepäin vähän, niin kesätöissä opiskeluaikoina, niin se oli hämmästyttävää, kun oli sähköinen kirjoituskone. Tästä on lähdetty, ja kyllähän niin kuin näinä vuosina, nyt lähivuosina, niin on kehitys ollut huikeaa, ja on tullut juuri nämä erilaiset tietotekniset ratkaisut käyttöön, jopa juristit, jotka on hyvin konservatiivinen toimiala ja ihmisiä, niin on oppineet niitä käyttämään, ja toki se helpottaa heidänkin työtään, kun ei tarvitse isoja sopimuspaketteja, kun tehdään vaikka yrityskauppa, jos saattaa olla 25 eri sopimusta, niin ne oli yleensä aina pöydällä ja sitten allekirjoitettiin ja piti huolehtia. Joku laski aina, että
niitä nyt pitikään allekirjoittaa ja varmisti, että kaikki on, niin tämä on niin kuin merkittävästi nopeuttanut ja toki sitten asiakkaille tullut vähän edullisemmaksi. Kiitos, oikein hyvä vastaus. Miten niin onko vastaavasti Villellä tai vastaavasti sitten niin Petterillä teillä mitään näkemyksiä oman kokemuskaarinen kautta tai muutoin niin tästä kehityksestä, että onko jotain semmoisia huippunostoja sieltä? No mä voin Vismasainin puolesta sanoa, että toi etätyöaika, kun tuli niin sanotusti pakolliseksi, niin kyllä meillä ainakin huomasi, että ihan hallituksen pöytäkirjat ja tämmöiset, mitkä on pakko allekirjoituttaa, niin räjäytti käyttöasteet ja monelle se jäi sitten päälle, että huomattiin, että tämähän onkin fiksu tapa ja asiakkaat on laskenut auki sitä, mitä on aikanaan maksanut kilometrikorvaukset, kun on kunnantalolle vaikka ajettu vielä allekirjoittamaan, niin nopeasti maksaa itsensä takaisin ja sitten ehkä mikä vieläkin huomaa, että organisaatioilla on niin kuin 50-50 ajattelu, niin on tuossa Jukkaa kompaten, kun hänen esityksessään, että niitä myynnin dokkareita ja tämmöisiä, mitä vielä ei ehkä tajuta allekirjoittaa, se riskien hallintanäkökulma, niin paljon tulee yhteydenottoja meille, että on väärinkäytöksiä ollut, että ei ole allekirjoitettu sopimuksia, että mukama jostain on sovittu, mutta ehdot ja muut on jäänyt allekirjoittamatta, niin tätä huomaa, että ollaan vielä vähän murrosvaiheessa. Kiitos. Oliko Villellä näkemystä tähän asiaan? Juu, minulle itselle isoin tällainen maali ja kehityksen hieno kohta on ollut se, että miten on nähnyt, että tämä järjestelmät ovat nopeutuneet ajan kanssa, että ennen kuin oli papereiden kanssa, niin haussa kesti tosi kauankin aikaa ja ensimmäisillä tietokonejärjestelmilläkin raksutteli aika pitkän aikaa erilaisia datapaketteja yhteen ja saattoi kestää minuuttejakin, mutta nykyään sitten kun on tällaisia esimerkiksi niin kuin arkista, niin pystyy hakemaan tuhansiakin kohteita tai satoja tuhansia kohteen pakkauksia niin sekunneissa, niin se on kyllä nopeuttanut todella paljon tietojen käsittelyä ja löytymistä. Joo, se summaa oikein hyvin kyllä. Ja vielä jos jotakin kysymyksiä tässä vaiheessa teillä on, niin niitä voi hyvinkin esittää sitten tuonne chatin puolelle tai sitten vaikka jopa ihan avoimella mikrofonilla. Ja jos ei ole, voidaan todeta, että tämä kokonaisuus on ollut kattava, selkeä ja agendan mukainen. Ja sitten vielä mainittakoon se, että tuolla chatin puolella laitan myös saman, niin esitysmateriaali on saatavilla verkosta osoitteesta www.arkista.fi/ajankohtaista. Ja tämän myötä haluan esittää suuret kiitokset kaikille puhujillemme oikein monipuolisesta aiheesta, upeasta käsittelystä, yhteistyökumppaneille, kaikille paikalla oleville, teille hyvät osallistujat. Haluan toivottaa myös erityisen hyvää päivänjatkoa ja iloisia arkistointia ja sopimuksia koskevia hetkiä. Dokumentit ovat osa meitä kaikkia. Kiitoksia.